Ohje yleisen rahoitushaun hakulomakkeen täyttämiseen. Rekisteröityminen verkkopalveluun. Mene sivulle koneensaatio.fi ja klikkaa oikeasta yläkulmasta verkkopalvelu tai mene osoitteeseen koneensaatio.apurahat.net. Verkkopalvelun etusivulta löydät linkit ohjeisiin, hakuajat, henkilötietorekisterin selosteen sekä mahdollisuuden rekisteröityä ja kirjautua. Klikkaa rekisteröidy hakijaksi tästä ja täytä yhteystietosi sekä salasana. Lue ja hyväksy tietosuojaseloste jatkaaksesi. Järjestelmä lähettää sinulle varmistuslinkin antamaasi sähköpostiosoitteeseen. Kun olet vahvistanut sähköpostiosoitteesi, voit kirjautua verkkopalveluun. Sähköpostiosoite toimii käyttäjätunnuksenasi. Hakemuksen luominen. Kirjaudu sisään ja klikkaa Tee uusi hakemus. Hakemuslomaketta voi muokata hakuaikana. Valitse se haku, johon haluat hakemuksesi kohdistaa. Syksyn yleinen rahoitushaku on auki syyskuun ensimmäisestä 15. päivään. Yleisen rahoitushaun ohella järjestetään toisinaan myös vuosittain vaihtuva teemahaku. Metsän puolella haku on metsäteemainen rahoitusohjelma, jossa hakemuksia voi jättää ympäri vuoden. Saarenkartanon residenssihaut järjestetään maaliskuussa. Valitse, haetko yksittäisenä henkilönä, työryhmänä vai y yhteisönä. Yksilöhakijat voivat hakea samalla hakemuksella kuukausiapurahaa ja kulurahoitusta itselleen. Työryhmät tai y-tunnukselliset yhteisöt voivat hakea kuukausiapurahaa useammalle henkilölle ja rahoitusta muihin kuluihin. Valitsen nyt esimerkiksi Y-tunnuksellisen yhteisön hakemuksen, niin näemme kaikki mahdolliset vaihtoehdot, joita hakemuksella voi olla. Yksittäisen henkilön ja työryhmän hakulomakkeet näyttävät hieman erilaisilta kuin tämä. Hakemuksen perustiedot. Hakulomakkeen vasemmassa reunassa on hakemuksen sisällysluettelo. Hakemuksen eri sivuille pääsee klikkaamalla otsikoita tai klikkaamalla oikeasta alalaidasta Tallenna ja jatka. Muistathan tallentaa jo täytetyn sivun ennen seuraavalle sivulle siirtymistä. Lisää hakijan tiedot. Y-tunnukselliset yhteisöt täyttävät sekä organisaation tiedot että hankkeen vastuullisen johtajan tiedot. Vie hiiri kysymysmerkin päälle, niin saat lisätietoja kyseisestä kohdasta. Työryhmät ja yhteisöt kirjaavat hakemukselle myös sellaisten henkilöiden nimet, joille ei haeta henkilökohtaista kuukausiapurahaa. Tällaisia ovat ne henkilöt, joiden rahoitus maksetaan palkkana tai palkkiona, tai he osallistuvat hankkeeseen ilman koneensäätiön rahoitusta, esimerkiksi palkkatyönsä työajalla. Tieteellistä työtä tekevät valitsevat listalta oman yliopistonsa tai tutkimuslaitoksensa. Jos tutkimuslaitosta ei löydy listalta, Valitse Muu yliopisto tai tutkimuslaitos ja kirjoita organisaation nimi tekstikenttään. Valitse hankkeen tyyppi. Tyyppi voi olla Tiede, Taide, Tiede ja Taide tai Muu kulttuurityö. Klikatessa eri tyyppivaihtoehtoja aukeaa lisäkysymyksiä koskien valintaa. Voit halutessasi lisätä projektiin liittyviä avainsanoja tai käsitteitä. Määritä hankkeen otsikko ja kirjoita hankkeen tiivistelmä sekä hankkeen suunniteltu aikataulu. Hankkeen nimen on hyvä olla lyhyt ja ymmärrettävä. Tiivistelmä on syytä tehdä ajatuksella, sillä arvioja lukee sen usein ensimmäisenä. Tiivistelmän maksimipituus on 2000 merkkiä. Kirjoita omaan kenttäänsä hankkeen suunniteltu kesto ja aikataulu. Rahoitettujen hankkeiden otsikot ja tiivistelmät julkaistaan säätiön nettisivuilla. Haettavan rahoituksen tiedot. Valitse rahoituksen käyttötarkoitus. Käyttötarkoitusten tarkemmat määritelmät löydät kysymysmerkin takaa. Valitse, haetko monivuotista vai enintään yhden vuoden mittaista rahoitusta. Lomakkeella näkyvät vaihtoehdot muuttuvat valinnan mukaan. Rahoitusta voi hakea kerrallaan maksimissaan neljäksi vuodeksi. säätiö maksaa taiteellista ja tieteellistä työtä yli yhden kuukauden ajan tekeville henkilöille rahoituksen henkilökohtaisina kuukausiapurahoina. Lisää kaikkien tällaisten henkilöiden tiedot omina kuukausiapurahan saajinaan. Voit myös kopioida suoraan hakijahenkilön tiedot kuukausiapurahan saajaksi. Merkitse, millaisia summia, millaisella työskentelyprosentilla ja mille ajalle rahoitusta haetaan. Kysymysmerkin takaa löytyy muun muassa apurahaluokkien vaatimukset. Mikäli työryhmä tulee rekrytoimaan uuden jäsenen, jonka tietoja ei vielä tiedetä, kuukausiapurahan säijäksi voi lisätä nimeämättömän henkilön. Myös nimeämättömälle henkilölle määritetään työskentelyn kesto, prosenttiosuus sekä apurahaluokka. Muut kulut eli kulurahoitus haetaan omassa kohdassaan. Kirjat tähän matkat, materiaali- ja laitekulut, ostopalvelut ja palkat sekä muut tarpeelliset kulut. Kulurahoituksen käyttösuunnitelman voi tiivistää vapaaseen kenttään. Jos haet kulurahoitusta, liitä hakemukselle yksityiskohtaisempi budjettiliite. Jätä koko kulurahoitus kohta tyhjäksi, mikäli haet vain kuukausiapurahaa. Muu rahoitus ja arvioijat Kirja aikaisempi samaan tarkoituksen saatu rahoitus sekä vireillä olevat hakemukset. Mikäli työryhmässä on mukana henkilöitä, jotka hakevat myös toisella hakemuksella rahoitusta koneensäätiöltä, merkitään lomakkeelle kyseisen hakemuksen hakemusnumero, hankkeen nimi sekä sen henkilön nimi, joka on mukana molemmilla hakemuksilla. Klikkaa pudotusvalikkoa, niin saat auki listan tieteen ja taiteen aloista. Valitse näistä aloista hakemuksellesi sopiva arvioija. Voit valita yhteensä kolme arvioijaa, mutta hakemuksen arvioi yleensä se asiantuntija, jonka olet merkinnyt ensimmäiseksi. Jos aloja on valittu useampia, voi ensisijainen arvioija halutessaan käydä anonyymiä keskustelua hakemuksesta muiden merkittyjen alojen arvioijien kanssa. liitteet, linkit ja suositukset. Tutkimus- tai työsuunnitelma on kaikille hakijoille pakollinen. Liitä tai linkitä myös olennaisten henkilöiden ansioluettelot. Taiteilijoilta vaaditaan portfolio ja tutkijoilta tutkintotodistus. Lisää budjettiliite, jos haet kulurahoitusta. Esimerkki budjetin löydät verkkosivuiltamme. Väitöskirjan liittävät hakemukselle suosituksen PDF-tiedostona tai suosituspalvelun kautta. Y-tunnuksellisten yhteisöjen tulee liittää jäljennykset viimeisimmästä toimintakertomuksesta, tilinpäätöksestä sekä tilintarkastuskertomuksesta. Liitteiden tarkemmat vaatimukset löytyvät linkin takaa. Liitteet lähetetään PDF-muodossa ja ne voivat olla korkeintaan 6 megatavun kokoisia. Valitse pudotusvalikosta liitteen tai linkin tyyppi, kirjoita tarvittaessa otsikko ja lisää tiedosto tai linkki. Klikkaa lopuksi liitä. Suosituksen voi pyytää verkkopalvelumme kautta. Lisäämällä suosittelijan yhteystiedot hänelle lähtee sähköpostiviesti, jossa on linkki, joka johtaa verkkopalveluun. Suosittelija näkee hakemukseen liitetyn työ- tai tutkimussuunnitelman. Väitöskirjan tekijöille suositus on pakollinen liite, muut voivat lisätä suosituksia halutessaan. Sovithan suosituksen antamisesta etukäteen. Hakemuksen lähettäminen. Tarkista, oletko itse tai onko joku työryhmän jäsenistä sukua säätiolain määrittämään listan henkilöille. Voit halutessasi antaa palautetta hausta sivulla 10. Lähetyssivulla pyydetään suostumus hakemuksen ja henkilötietojen käsittelyyn. Myönnetyt rahoitukset julkaistaan nettisivuillamme. Halutessasi voit ladata PDF-yhteenvedon hakemuksestasi. PDF-yhteenveto ei kuitenkaan näytä kaikkia lomakkeen tietokenttiä, vaikka ne olisivatkin lomakkeella täytetty oikein. Tarkista, että jokainen sivu on tallennettu ja että tiedot ovat oikein. Sen jälkeen hakemuksen voi lähettää. Jos haluat muokata jo lähetettyä hakemusta, voit peruuttaa hakemuksen lähetyksen, tehdä muutokset ja lähettää sen sitten uudelleen hakuajan puitteissa. Muistat annon olla hyvissä ajoin liikkeellä hakemuksesi kanssa. Tsemppiä hakuun!